kilpailuun lähdetään. Tässä tulee tuo Lewis Hamiltonin paalupaikka kierros ja uskoisin, että tässä näemme ehkä jopa tuon koko kierroksen. No toivon mukaan näyttää kokonaan näköisen ihan viimeinenkin kauhun hetki sieltä pääsuoralta. Tässä se mikä tulee ja kyllähän tämä kieltämättä Lewis Hamiltonin meno on ihaltavaa katseltavaa. Se on, kun ei tule virheitä kierroksella, niin se onnistuu hyvin, niin ääni ei kyllä sovi yhtään kohdalleen. Sen verran tuolta McLarenin leiristä olemme kuulleet tuosta... Tuossa oli toi Kimi. Kimi on, anteeksi, tossa justiin. En tiedä, oliko Kimi tuossa. No nimittäin mielestäni Kimi oli vasta siinä pääsuoralla. Katsotaan. Tässä oli toinen Ferrari sitten. Niin, sen verran tuosta on kuulunut tuosta simulaattorista, että se on sen verran kovemman tasoinen laite tuo McLarenin simulaattori, että varsinaisesti tulokkaasta ei voida puhua, kun Hamilton tulee uudelle radalle, niin se on kuitenkin hänellä jo muistissa sen verran hyvin, että huhujen mukaan jopa 1000 kierrosta hän oli ajanut tuolla simulaattorilla esimerkiksi Monacon rataa ympärille. Jokainen pomppu ja jokainen mutka ja jarrutuspaikka on kyllä taatusti tuttu. Ja tässä nähdään sitten kyllä tuolta tulosta. Hyvä kierros, ei yhtään virhettä. Tullaan jo viimeiseen mutkaan ja ei yhtään virhettä. Ihan siististi. Siististi ajolinja pitkin. Ja siellä näkyy luistoneesta vilkkuu ja... Katso, siirtyy tuo auto tuossa lähemmäksi. Siitä. No okei, no ei se nyt loppujen lopuksi niin kauhean lähdet mennytkään, mutta se näytti tuossa äsken. Se otti vaan imun, ehkä siitä tuli justiin toi viimeinen sadasosa. Niin, se oli kuitenkin 700.